Morjesta! Tänne me pelataan Brawl Stars, ja mä oon siis aivan uusi tyyppi täällä, yes. Mä oon pelannut ennen, mutta mä aloitan tästä uuden tämmösen. Että ihan hikinen. Tää Brawl Stars on ihan mekaaninen peli, eikös? Te tiedätte sen, te tiedättekin. Ja mun nimi on Jöllinaattori. Ja laittakaa kommentteihin teidän kanavan nimi. Mä käyn ehkä katsomassa. En ehkä. Mutta jatketaan sitä pelailua. Päästi tutorialin läpi. Jöllinaattori. Paljon me ollaan. Meillä on 13. Kyllä. Sole Survivor. Joo, ei. Eiks tää oo? Solo Showdown. Yes. Kohota tästä bot 9. Jäi. Mä sain superin. Täällä joku ampuu. Täällä on taas tämmönen bot 9. Tää on bot 3. Se otti vähän vahinkoa. Ei. Miksi se ei ammu? Nää johtaa sinua. Nää karkaa. Mä tuhkoon sut, sä kyllä tiedät. Mitä sä tehdään? Siellä on bot vitoinen. Bot. Oi se muu. Ei se sille kaavaa. Jäi. Let's go! Tap to start about matchmaking fail. Event is unavailable. Mitä? Tosta noin. No niin. Solo Showdown. Onko näin kyllä botteja? Täällä on tämmönen Ems. Kyllä. Jäi. Täällä on Barley ja Rimo. Rimo jäi. No nyt jäi toinen Jöllinaattori kokonaan. Winning! Tää oli kovalla äänet. Se ei haittaa. Así me gusta. Jousimies. Upsis. Sori jos sattu korviin. Tääpä karkaa. Winning! Ikinen. Oli meillä kivasti. Yes. Let's go get him! Tähän 60 enemmän vahinkoa. Yes. On hyvä.
Noniin. Toinen erä. Täältä Odin jää. Jääkö? Jäi, Odin jäi. Nuit Thorin isä. Oi, äläpä sammu. Daniel Pro 7. Vitsi vaan puhutiin. Siitä bot 4. Täälläkö on vielä bot? Vai joo enää. Oi! Ja Mortal ampuu kovaa. Sanokaa, jos mä pelaan jotenkin Ousta, että mä voin parantaa. Tää voisin tehdä, kun pelaus parantuu. Yes. Let's go! Mikä on tämä? 500 jotakin epäilyttävä asia. Stardrop. Rare. Let's do this! Panditaselly. A good now. Hikinen. Rahaa. Lisää. Älä ku outo peli mulle. Mitä damage dealer. Start unlock ja new rare. El Primo, no niin. Rare. Jackpot, no niin. Rikastuttaa. Ok. Otetaan tosta noin tommonen, täällä on vähän enemmän. Pelaan tämä. Ja sitten mennään vähän skippaan seuraava pelaa itekseen. Mä kuitenkin tätä päälle. Sillä te näette kaiken. Onko ottanut toinen nitaa meillä? Nyt mä voin liikkua. Get the ball. Säädä tästä suomen kielellä. Mä jaksan, mutta just nyt On hyvä tuote. Jos mä nyt pelaan hetken aikaa yksiksi ja mä jätän päälle, että te näette kaikkea. Yes. Win Battles. Ok, eli jos me joka päivä pelataan pelejä, me saadaan tämmösiä Star Droppeja. Hei, meillä on 50 pokaalia, niin mä lopetan tähän. Joten heippa.